Jaa, mitähän täällä on tapahtunut? Sivuettu lehtiä. On taidettu vähän lehtiä lukea. Siellä on ainakin yksi lehdenlukija. Suuri ja mahtava molokki. Kirjan oppinut tai lehden oppinut. Tai jos ei muuta, niin lehden repinyt. Onko pennut samaa puolta vai onko kaikki eri puolta? Tuo on ainakin tomeria tyttöjä. Siinä niinku suuri ja mahtava molokki lähti pöydän taakse piiloon, kun tommoset ärinät tytöltä tulee. No niin, paraskin puhuja. Siihen heti tultiin kattoo, että mikä se on tilanne. Tarvitaanko mua täällä? Nyt on vissiin aika hakea lisää sivistystä. Mutta onko meillä nyt tässä mitään sopimusta siitä, että kukas teistä siivoo tänne? Ootte sitten yhtään miettinyt semmoista? Onko molokki ajatellut, että työt siivoo niinkään? Sitäkö sä oot niinku ajatellut? Onko se niinku naisten homma? Tiedätkö, molokki, nykyään miehetkin siivoo. Ainakin joskus. Äitien päivä. Me ruvetaan tarvimaan tonne semmonen vissi 2 metrin aita. Tai sitten joku automaattinen siivousrobotti. Mutta ei sekään kyllä kestäisi tässä menossa. Se olisi heti tukossa.